No niin, marraskuu tuli ja räntäsateet saatiin. Jyväskylän yliopiston Executive MBA-ohjelman tulevaisuuden liiketoimintaympäristö käynnistyy jälleen ensi viikolla. Korona-aika on luonut meillekin vähän poikkeuksellisia tarpeita ja se on otettu huomioon niin pedagogisissa ratkaisuissa kuin kurssin suoritusmuodoissakin. Ryhmätyötä ei esimerkiksi sellaisenaan ole. Sen sijaan perinteinen oman toimialan tulevaisuuskartan laatiminen on edelleen mukana. Tämän lisäksi tarkastellaan vähän minkälaisia trendejä maailmalla on olemassa sekä miten oman organisaation tulevaisuuskuntoisuutta pystytään parantamaan. Elämme mielenkiintoisia aikoja ja tulevaisuuden ymmärtämisestä on todennäköisesti tässäkin tapauksessa yhä suuremmassa määrin strategista hyötyä.